Rodi-projektia olisi aika taas jatkaa. Viimeksi tosiaan chopattiin se 4 tuumaa tuosta. Mä nyt pikkusen täppäilin sitä ja tuohon paikalleen. Ja sitten sen verran tein tuossa jo, ei tullut kuvattua sitä jostain syystä, että käänsin tämän tulipelli. Se ei ole vielä kiinni ollenkaan, se on vaan niinku irrotettu. Eli se oli täältä pistehitseillä kiinni. Porasin ne pisteet sitten irti ja sain sen käännettyä. Kun se kori oli pikkusen liian takana, se ei mahtunut tuohon eteen, kun se ottaa tuohon koneeseen muuten kiinni. Mutta on niinku yksi vanhin roditemppu, että saadaan koneelle tilaa, niin käännetään se tulipelti. Eli tosiaan molemmilta puolilta nuo pistehitsit irti ja sitten se vaan käännetään. Se on nyt tuossa vähän hakemassa paikkaa. Siihen tuli mukavasti tuo tila nyt. Mahtuu se moottori siinä touhuamaan ja sitten mahtuu kori tuohon oikeaan paikkaan. Tätä se nyt näkee, se on hyvin lähellä sitä oikeaa paikkaa. Alkaa olemaan kyllä ihan tyylikkään näköinen. Vähän ärsyttää, tilasin tuon 3/2 maskin ja se kerkesi 2 viikkoa olla tulemassa, mutta sitten jostain syystä peruuttiin se tilaus. Eli tuolta IP:stä kyllä tilasin se, yleensä sieltä tulee kyllä kaikki ihan hyvin, mutta nyt kävi semmonen, että se jostain syystä ei tullutkaan, se peruuttiin ja rahat tuli takaisin, mutta kyllähän se harmittaa, kun olisin halunnut se. Yksi tuommoinen särkynyt 2/8 sevyn maski oli tuolla, niin pisti se nyt tuohon, että se näyttäisi joltain, mutta eihän se tähän oikein käy, kyllä se pitäisi se 3/2 maski olla. Siinä on se ritiläkkö ja se on vaan kanssa yksi semmoinen klassinen rodipalikka, että se tähän kuuluu. Mutta seuraavaksi olisi sitten semmoinen homma, että kun tuon tulipelin kääntää, niin tietenkään tuo tankki ei mahu kokonaisuudessaan enää tuohon oikein mitenkään. Ja sitten kun mä itse alkuperäistä tankkia on laittamassa joka tapauksessa, niin pitäisi halkaista tästä, tuossa näkyy tuo sauma vähän. Eli ottaa pelkästään tämä pintapelti talteen ja tuo itse tankki hävittää, kun sitä nyt ei tarvii mihinkään. Tässä itse oli valmiiksi tässä rungossa silloin, mitä arvelin, että ne joutuisi leikkaamaan, mutta nyt näyttää, että ne mahtuisi tuossa takana olemaan, niin varmaan mä laitan sen tankin tuohon. Luultavasti rakennan tähän jonkun semmoisen seinän. Ehkä tästä tulisi niin kuin 2-paikkainen joka tapauksessa, ja sitten kun seinä tuohon se tankki sinne, niin se voi siellä touhuta sitten ihan rauhassa. Se on ainakin tämänhetkinen suunnitelma. Mutta joo, muuten se alkaisi istumaan siihen aika hyvin. Vielä pitäisi tuo pakosarja ja ohjausakseli homma tässä kehitellä. Ne on niin kuin varmaan ne seuraavaksi isommat puutteet. Lasit tietysti kanssa, mutta ne nyt ei ole sinänsä ongelma. Mutta täytyy ruveta selvittämättä, miten tuo tankki rupeaa halkeamaan, niin saisi sitten sen tuohon malliksi tähän päälle, niin sitten pystyy oikeastaan kiinnittämään tämän tulipellin, kun ei muuten pysty tietämään tuota kohtaa, että mihinkä se tulee. Joo, jatketaanpa siitä. Täppäsin vielä tuon alkuperäisen tankin ilman, että purin sitä vielä niin tuohon paikalle ja kokkelin, että eikö se tosiaan mitenkään päin mahu tämä tulipelti tähän, niin se ei tämä syvemmälle mene. Eli näette reikien pitäisi olla tuolla, kun se tankki on tässä suunnassa sen verran leveä, että tämä ei niin kuin mahu painumaan tuossa takaisin enää pitemmälle tuo enempää. Ja sehän siis tarkoittaa sitä, että joko joutuu tuosta vaan leikkaamaan niin kuin palaan tuota sisäpuolta tuosta tankista, että tämä mahtuu pakittamaan sen verran, tai sitten kuori tosiaan tämän tankin sille, että jättää pelkästään tuon tankin kuoren. Mutta ehkä minä voisin vaan leikata sen auki tuon tankin tältä puolta ja pistää tämän tuon, kun sitten jäisi kuitenkin tämä alkuperäinen näkymä tänne kabinettiin. En tiedä, onko siitä kyllä mitään hyötyä, koska aika lailla kaiken siihen joutuu vaihtamaan. Voi olla, että tätä voi vähän hyödyntää tätä rattiakselia. Mutta se on melkein sama aloittaa silleen se pilkkuminen, että pilkkoo tosiaan tämän tankin sisäreunan, vaan tämä mahtuu pakittamaan tuon verran. Ja sitten jos se tuntuu siltä, että tarvii saada lisää tilaa tai jotakin muuta, niin pilkkoo sitten sen loppuun. Pikkuisen se muuten jää liian eteen. On se kyllä hienon näköinen. Mukava välillä aina kierrellä ympäri ja kahtoo, että miltä se näyttää. Allaalta on vajunut vähän rengas, mutta yllällä on vielä eli. Yeah.
Nonni, nyt se on tankki viimein aukastu. Tuossa muuten aina kun tankkia lähtee mitään kipinähommia touhuamaan, niin kannattaa olla täysin varma, että siellä ei voi olla yhtään bensaa tai yhtään kaasuakaan jäljellä. Se aika herkästi tietysti sitten pamahtaa. Tämä nyt uskoltiin tehdä, kun tietää, että tässä ei ollut ainakaan 50 vuoteen mitään. Ja ei enää mitään hajuakaan ollut. Ja tietysti olisi voinut silti täyttää vielä veellä sen ja leikata, mutta ihan vähässä tingassa ei kannata ruveta tankkia leikkaamaan. Mutta se on nyt leikattu, niin sovitellaan sitä tuo uudelleen. Se asettuu paremmin. Aika hyvä. Nyt se alkaa siinä aika kivasti olemaan. Harmittavasti ei ole tuommoisia pultteja tällä hetkellä, mutta tästä nähdään tuossa, no tarkentuksessa. Tuolla olisi tuo pultin reikä, eli ne olisi nyt niinku ihan alkuperäisillä kohdillaan. Ne. Niin se on pultattua tuon tulipelin kiinni tuohon tankkiin. Pikkusen joutuu muokkailemaan näitä linjoja. No, käypäs valo vähän hankalasti, mutta ei nyt paljon sinänsä, että tuohon se saapi kyllä aika hyvästi. Se oli ihan onnistunut homma, just sopiva pala lähti tuosta tankista pois ja jäi vielä tuo etupuoli, jos ei haluaa käyttää sitä ratin kiinikettä tai tuota rattiakselin kiinikettä. Et täällä näyttää vielä ihan alkuperäisiltä. Joo. Tankki on paikallaan. Tää koittaa melkein tuo mustavari saa kyllä pois. Kahto, että toivottavasti ei ole pohjamaalia siellä. Vähän näytöstä ei ehkä ois. Katsotaan, olisi hyvä saada tämmöiselle patiinan pinnalle ja tähän sitten hienot maalaukset. Tulisi tyylikäs peli. Pikkusen pitää kyllä käydä koeistumassa tässä, että miltä se alkaa tuntumaan. Tuommoinen jakkara löytyi vintiltä, mistähän lie. Harmi kun ei ole kuin yksi vaan, mutta kokeillaan nyt siinä istua, että miltä se tuntuu. No hyvältähän se tuntuu istua. Vähän on vielä liian eessä tämä penkki, on vähän polokimet tässä. Joutuu aika koukussa käyttämään, mutta pikkusen tästä taaksepäin ja vaihekeppiä pitää jatkaa tänne, että yltää hyvin siihen, mutta ei ole vielä liian korkea. Nyt ihan hyvä tuo 4 tuuman soppaa, että täällä mahtuu vielä istumaan. Tämä kokoinen ukko ainakin ja näkee hyvin ikkunut. Jos tää chanel olisi, niin sitten tämä kyllä tulisi aika tiukka. Tästä tässä on hirveän matala penkki, että täällä mahtuu olemaan. Mutta hyvältä vaikuttaa. Täytyy hakea niitä käypäisiä pultteja ja pulttamaan tää koria ja suunnitella sitä rattiakselihommaa ja vähän semmosia juttuja. Jos jollain sattuisi olemaan muuten sitä 3.2 maskia tai sitten noita Leikkester-pakosarjoja lättikseen, niin niistä olisin kiinnostunut. Tai joku hyvä paikka, mistä ne tilata, niin sekin olisi ihan tervetullutta. Mutta eiköhän tämä jakso ollut tässä.